tää oli vaaliteltta. Joo, tässä on vaaliteltta. Eli tässä onkin hyvin toi kuva tuossa Ilja Janitskin presidentiksi. Ja sitten myöskin kunnallisvaaliehdokkaita ollaan täällä esitelty. Aito kansallismielisiä. Ja meillä on tää kolmen kohdan ohjelma. Suomi itsenäiseksi, Suomi ero eurosta. Ja sitten myöskin, että Suomeen tulee normaali rajakontrolli. Että esimerkiksi kehitysmaista niin tullaan viisumeilla, ettei tänne vaan tosta vaan kävellä sisään. Ja sitten tähän liittyen me nimenomaan vastustetaan laittomien ja turvapaikanhakijoiden ylläpitämää leiriä. He ovat tuossa keskelle jalkakäytävää, ihan tässä rautatieaseman viereen leiriytynyt. Ja ne on nyt leiriytynyt jo itse asiassa yli kuukauden ajan. Ja me ollaan koko ajan oltu myöskin tässä heitä vastapäätä. Ensin tuolla Mannerheimin aukio lähellä ja nyt sitten tässä näin Aleksis Kivenpatsaan ja rautatieaseman vieressä. Mikä teidän tämä tilaisuudessa tavoitteena on? Joo, tavoitteena on juuri nimenomaan se, että me promotoidaan näitä aito kansallismielisiä ehdokkaita vaaleissa. Me ollaan rauhanomaisesti halutaan herättää kansalaisia ja tarjotaan tällaisia aito kansallismielisiä ehdokkaita sekä kunnallisvaaleissa, eduskuntavaaleissa että myöskin sitten nimenomaan presidentinvaaleissa. Ja me ollaan tässä keräämässä kannattajakortteja. Että täytyy olla 5000 kannattajakorttia, jotta saadaan Suomi ensin puolueeksi. Meillä on noin 4000. Ja siitä tarvitaan 20 000 korttia, jotta saadaan Ilja Janitskin, eli MV-lehden päätoimittaja, jota nyt on vainottu aivan valtavasti, hän on sananvapauden sankari meidän mielestä, niin jotta hän pääsee viralliseksi presidenttiehdokkaaksi, niin tarvitaan 20 000 korttia. Okei. No mitäs tässä nyt pitäisi tehdä, kun näitä ulkomaalaistaustaisia on tänne aika paljon tullut ja osa nyt on saanut myönteisen turvapaikkapäätöksen ja aika paljon on tullut niitä kielteisiä päätöksiä. No mitä nyt pitäisi tehdä näille, jotka on kielteisen päätöksen saaneet? Joo, no se on ihan selvää, että kielteisen päätöksen saaneet pitää välittömästi poistaa maasta. Ensin tällaisiin palautuskeskuksiin ne kerätään, ja jossa heitä nimenomaan valvotaan, ja sitten heidät poistetaan välittömästi maasta. Ja nyt se tilanne on se, että meillähän tuli tuossa meidän tähän Suomi-mainan leirille on tullut jo se sisäministeri Paula Risikko. Ja me häneltäkin kysyttiin, että minkä takia ei voi tehdä niin kuin muissakin maissa, monessa muussa maassa. Että on nämä palautuskeskukset, mihin kerätään nämä kielteisen päätöksen saaneet turvapaikanhakijat. Niin hän selitti, että se saattaa provosoida. Ja sen takia on kuulemma turvallisempaa päästä tällaiset ihmiset ihan minne tahansa kävelee Suomeen. Järjestää jopa mielenosoituksia keskelle Helsinkiä. Vaikka me tiedetään, että yksi suuri syy, minkä takia ne saa hylkääviä turvapaikkapäätöksiä, on se, että me ei tiedetä niiden taustoja. Monet saattaa olla tai no epämääräisiä taustat. Monet saattaa olla ISIS-kytkentöjä, saattaa olla mielisairaita, saattaa olla vankikarkureita, tai muuten vaan ei tiedetä ollenkaan, ketä he on. Se on äärimmäisen vastuutonta päästä tällaiset henkilöt sitten, jotka on usein hyvinkin epätoivoisia tietyllä tavalla, ja mielenvikaisia tai terroristiaineista, niin päästään vapaasti vaan kävelemään kadulle. Eikä siinä vielä kaikki järjestää tuohon lasten suosimaan luistinradan jääpuiston viereen tuollainen kuukauden miekkari, missä sitten on näitä laittomia henkilöitä ja poliisi ei suostu tekemään ulkomaalaisvalvontaa, vaan antaa heidän vaan olla tuolla. Joo. No mitä sä sanot siihen, että mun tietääkseni perustuslaissa tai sanotaan perusoikeuksissa on nyt se yhdeksäs pykälä tällainen, että ulkomaalaista ei saa siirtää tai palauttaa tai karkottaa sellaisen maahan, jossa on kuolemanrangaistuksen tai kidutuksen tai ihmisarvoa loukkaavan kohtelun uhka. Se on tuolla laissa. Pitäisikö nyt lakia muuttaa vai? Ei, siis on ihan päivän selvää, että jopa Migri on ilmoittanut, että Afganistan, Irak ja Somalia ovat turvallisia maita siinä mielessä, että siellä on erittäin suuria alueita, mihin voi palata. Ja itse asiassa sehän on näin, että jatkuvasti esimerkiksi somalit menevät ja lomailemaan Somalia. Sama juttu Irakiin menee. Meillä oli just täällä yksi suomalainen nainen, joka oli naimissa irakilaisen miehen kanssa. Hän sanoi, että itse asiassa oli kyllä kurdi, mutta joka tapauksessa irakilainen. Niin sanoi, että niin Pohjois-Irakissa ja monilla alueilla, Etelä-Irakissa myöskin, niin on paljon alueita, mitkä on täysin turvallisia. Näinhän myöskin meidän viranomaiset sanoo. Ja kuka tahansa voi mennä vaikka välittömästi ostaa lentolippuja ja mennä Irakiin, ja siellä on valtavasti alueita. Siellä on paljon suurempi maa itse asiassa kuin Suomi. Sanotaan vaikka, että jossakin
vaikka Kotkassa joku kriisi, niin ei se tarkoita sitä, että suomalaisten pitää kaikki lähteä Irakiin asumaan, vaan se tarkoittaa sitä, että sä muutat vaikka Turkuun tai Ouluun tai jotakin muuta vastaavaa ja autat selvittämään sen kriisin siellä, mikä siellä alueella vaikka Kotkassa on, niin samalla tavalla pitää irakilaisen toimia. Se on aivan naurettavaa, että joku 20-30 miehet, monella on niin sotilastausta aivan selvästi, niin tulevat Suomeen. Ja vieläpä Ruotsin kautta, missä heitä ei taatusti millään tavalla vainota. Eli onhan tämä aivan selvää tällaista turvapaikkasoppailua hyvin suurelta osin. Okei, onko tänne tulossa joku puhdistusporukka? Hyvä kysymys, joo. Tätä on meiltä kysytty nyt varmaan 20 erilaiset toimittajaa. Meillähän valtamedia ei tullut ollenkaan paikalle kuukauteen. Ne eivät halunneet keskustella meidän kanssa ollenkaan, vaikka jatkuvasti oli haastattelmassa toista leiriä, mutta sitten kun tuli tämä puhdistusjuttu, niin sitten kaikki on tullut tänne näin kyselemään ja me ollaan aina vastattu samalla tavalla. Meillä ei ole mitään tekemistä puhdistuksen kanssa, me tuomitaan se täydellisesti, se on provokaatio. Se on joku hullujen järjestämä, ehkä jopa anarkistien järjestämä juuri sen takia, koska ei kukaan tiedä, kuka sitä järjestää. Eihän tällaista mielenosoitusta voi kukaan tukea, jos ei edes tiedetä, kuka järjestää. Sehän voi olla kuka tahansa, vaikka anarkistia tai joku hullu. Ja kaiken lisäksi vielä, niin ne on yrittää sotkea meitä heidän sekoiluunsa sillä tavalla, että he on ilmoittanut, että he tulee tänne rautatietorille, sen enempää määrittelemään sitä, ottamatta meihin mitään yhteyttä, kertomatta poliisille mitään. Eli monet ihmiset sotkee heidät meihin, ja se on selvästi se tarkoituskin, että me, jotka ollaan kuukauden oltu täällä rauhanomaisesti, että meidät sotkettaisiin tällaiseen puhdistukseen, jolloin tietenkin hyvin ikävä kaikukin, koska Neuvostoliitossa ja Natsi-Saksassahan niin ne etnisiä ryhmiä puhdistettiin. Ja me, jotka täällä ollaan, niin meille ei ole tämä ihonväri mikään ongelma, vaan nimenomaan se, että tulee massamaahanmuuttoa sellaisessa määrin, että ihmiset, nämä maahantulijat ei pysty sopeutumaan. Me halutaan, että Suomeen tulee ihmisiä sellaisessa määrin, että ne pystyy varmasti sopeutumaan ja Suomi pysyy suomalaisena. Se on se meidän juttu. Ei se, että me alattaisiin hyökkäilemään ja käyttää väkivaltaa. Mäkin on 60 miekkarin järjestelmä, kaikki rauhanomaisia. Ja me ollaan sanottu täällä leirissä, että joka ikinen, joka tässä leirissä on, niin se tuomitsee täysin. Jos et sä tuomitse, sä lähdet pois tästä leiristä. Tämä on aina yksinkertaista. Se on pakko tehdä selväksi kaikille. Esimerkiksi persuthan on nyt jotkut persut, jopa varakansanedustaja Juha Mäenpää on ilmoittanut, että hän menee siinä puhdistukseen. Ja tämän takia sitten niin monet meidänkin porukat ensin luuli, että se on joku järkevä tämä puhdistusmiekkari. Että me ollaan selitetty, että ei se ole. Se on täysin mielipuolinen. Niillä on väkivaltafantasioita, ne jopa kannustaa ja hyväksyy siis naamioitumisen. Me ollaan aina sanotaan, että mitään naamioitumista ei saa olla. Eli se puhdistusmiekkari on aivan sekopäinen, vaarallinen ja laiton. Ne ei ole nimittäin ilmoittanut mitään poliisille. Ja niiden olisi ollut jo pakko ilmoittaa. Mä just juttelin vartti sitten tässä poliisin kanssa, niin ilmoitti, että joo, heillä ei vieläkään mitään tietoa, ketä se on. Ja nyt on kaikki huhuja, että on jotakin natseja, tai jotka ikävä kyllä, siis vastarintaliite ikävä kyllä, on promoonut sitä miekkaria. Mä oon tosi pettynyt niin kuin, että kaikkiin, jotka promoaa tällaista puhdistusmiekkaria, koska siinä ei ole minkäänlaista niin kuin selkeää järjestäjää, niin jokainen, joka promoo tällaista miekkaria, niin se on hyvin, hyvin kyseenalaista. Sitten on myös puhuttu, että jotkut skinheadit on menossa sinne, mutta tuli kyllä ilmoitus joiltakin skinheadeltä, että he ei ole menossa, mutta sitten kuitenkin jotkut on menossa nähtävästi. Eli tämä on todella, todella inhottava tilanne, että tällainen puhdistus on ilmoitettu, mutta se voi hyvinkin olla, että se on vain jotakin huijaus, että silloin yritetään saada niin kuin innostamaan jotkut typerät kansallismieliset lähtemään mukaan tällaisiin, että sitten voidaan kaikki kansallismieliset mustamaalata. No ihan sitten lopussa vielä, että se, että minkä takia teitä on kuitenkin aika näin vähän mielestäni täällä, vaikka on ollut tässä enemmän aikaisemmin? Onko tässä nyt joku 50 ihmistä tällä hetkellä, onko se kauhean vähän? Idea tässä on nimenomaan se, että me kerätään noita kannattajakortteja ja me ollaan nyt tässä saatu niin kuin mitä 1000-2000 korttia. Et se on se, niin kuin se perusidea tässä näin. No ihan sitten vielä tämmöinen villi ajatus nousi yhtäkkiä mieleen, että voisiko jossain olosuhteissa ajatella niin, että te nämä turvapaikanhakijat ja te tässä Suomi ensin ryhmä löysitte hynttyyt yhteen ja järjestäisitte yhdessä tällaisen vaikka mielenosoituksen tai tapahtuman jotakin vastaan tai jonkin puolesta, vaikka nousee mieleen tällainen hallituksen köyhien ihmisten kurjistamispolitiikka. Voisiko mennä niin? No itse asiassa vähän on ehdottanutkin, vähän on tunnettu siitä, että mä oon valmis niin kuin vasemmistolaisten kanssa yhteistyöhön. Mä itse asiassa hankein vasemmistolaisen lakimiehenkin silloin, kun toi poliisi tuli laittomasti keskeyttää meidän yhden mielenilmansa tuossa noin Paasikiven patsalla ja tuhosi mun kylkiluitakin. Eli mä oon aina valmis ja varmasti Suomi ensin porukkakin on valmis minkälaiseen lailliseen miekkari tahansa, missä nimenomaan puolustaa köyhien asiaa. Meillähän tämä hyvin tärkeä juttu on juuri se, että minkä takia
leikataan pienituloisilta ja samaan aikaan annetaan miljardeja tällaisille turvapaikkasoppailijoille. Eli tämä on niinku selvästi kyykytetään koko ajan suomalaisia pienituloisia. Mutta niinku yleisestikin, niin mehän ollaan ilmoitettukin tuolla noin, näille turvapaikanhakijoille. Me ollaan saatu pieni dialogikin käyntiin, koska me ollaan haluttu kertoa heille, että me ollaan rauhanomaisia, koska siellä on anarkisteja heidän kanssaan. Ja anarkistit aina kertoo, että me ollaan vaarallisia, me tulee hyökätään. Ja me ollaan haluttu henkilökohtaisesti, me ollaan kerran, mä pääsinkin itse asiassa yhden heidän leirijohtajan kanssa juttelemaan. Ja yritin just kertoa sitä, että me ollaan rauhanomaisia, että pelätään, että alkaa uskoa, kun noita anarkisti juttuja. Sitten tuli kaksi anarkistinaista, tuli siihen viedään ja vei se pois. Siinä loppui se dialogi. Mutta kyllä ne nyt nähtävästi tuolla on ymmärtänyt noi turvapaikanhakijat ja laittomat, että me ei olla täällä mitään väkivaltaa harrastamassa. Et ne on ne muut tyypit, jotka tämän puhdistuksen takana on, mitkä tällaisia juttuja puhuu.